Te on kuunnelleet viime vuosikymmenen Elviksen versiota biisistä Good Rockin' Tonight, niin käykäähän kuuntelemassa alkuperäinen Elvis-versio. Siellä ei ole rumpuja ollenkaan ja se takoo niin kuin siellä olisi rumpupatteristo. Tule hisi poikkeen tuonne. Mitä? Tule hisi poikkeen. Hisi vai isi? Hisi. Onko tuo sinun poika tuonne? Well, I heard the news. There's the rockin' tonight. I'm gonna